Hyvät naiset ja herrat, mukavaa viimeistä matkaa! Haluatko sä kapulan suuhun, etteikö sä pure kieleesi? Koko katto on avonainen niin, että taivas näkyy. Vapaus. Mitä se vapaus on? Voiko sitä syödä? Sua ei voida ostaa, koska sut on jo ostettu. Mä tiedän, mitä sä piilottelet. Joku kaunis päivä ne pääsee sisään ja ne nappaa teidät. Aksel puhuu kyllä nyt niin tiheää paskaa, että siitä syntyy kohta musta aukko. Sä haluat kipua elämääsi. Sano, että sä haluat tätä. Sano se. Sano, että sä haluat tätä. Entropiassa kaos alkaa hallita yhä enemmän suljetun systeemin sisällä. Ehkä me nyt ollaan mustassa aukossa, eikä me tiedetä sitä. Uskotko sä, että maailmanloppu on lähellä?